Keinohevonen. Se on pappa kuljetti sen, se on jo hajallaan, pappa kuljetti sen sinne kirkolle johonkin. Sen puissa. Joo, niin, justiin. Niin, täällä oli semmoinen Puinen keinuhevonen. Ei ollut siis mikään vanha. vanha. Se on vieläkin siellä. Niin on. Minusta tuntuu, että se on vieläkin siellä. Eikö se ole siellä kirkolla? Ne oli näkevinään sen jossain. Kun se oli hajallaan, mutta kunnostettu. Oliko sitä vähän kunnostettu? Kyllä se siellä, minun mielestä minä olen nähnyt sen siellä. Mites se vuona? Joo, se on ihan. Onko se vielä? On Tykkäätkö käynyt. siitä? Joo. No, yksi rouhasta se teki 2 niitä ja ne on luvannut tämmöiselle pienelle tytölle sen. Joo. Ja ne läks kotiin ja se unehtui. Ja vissiin se huusi niin hirveästi se tyttö, että ne joutui monen 10 kilometrin päästä kääntymään takaisin ja hakemaan se sitten. Se on niin mielellinen siitä se. Samanlainen. Joo, se on ollut sillä patsista.